Hienosti pujottelun alku. Se kyllä ihan omissa maailmassa tuo koira. Mene takaisin. Voisin vaikka toisenkin kerran pujotella. Ehkä väärin nauraa, mutta tuo on ihan... Tulis nyt jo pois sieltä. Ihana Patti. Ai pauka pääsi. Ihana just. Mies vähän tasamille teille. Oi Jossu ja Fanni. Se kusettaa... Pattista hyvä vielä tulee. Kestää puoli päivää tää video.